Kun sun kätes mut luo.
Eipä siihen mitään tarvitse lisätä. Olen jotenkin hyvin avoimain, yritän hillitä itseni, että nyt ihan heittäydy liian avoimeksi, mutta sen haluan sanoa, että tämä hengen tuulen jano ja kaipaus on kyllä valtavan iso. Ja siihen liittyy se, että kun tajuat Jumalan työ, Jumalan suunnitelma evankeliumissa on se, että se virtaisi jo nyt meissä, että meidän motiiviksi tulisi sama kuin mikä on taivaan motiivi. Kun me Isä meidän rukouksessa sanotaan, tapahtukoon tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa, niin mä oon ajatellut useimman enemmän niin, että ei se ole, että se on joku tietty asia, että mikä nyt on Jumalan tahto, vaan se on motiivi. Tapahtukoon sinun tahtosi siitä motiivista, että mä haluan rakastaa. Niin kuin taivas, Jumalan rakkaus ja kaikki mitä hän tekee, tapahtuu sen takia, että hän on rakkaus. Tapahtukoon tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Rakkaudesta mä haluan rakastaa. Ja siihen mä totisesti tarvitsen Jumalan 100-prosenttisen avun. Jumalan hengen, joka tekee eläväksi tämän kaiken. Ja se jano mulla on valtava.